Miletos oli merkittävä antiikkikaupunki, joka sijaitsi nykyisen turkkilainen Egeanmeren rannikolla Aidinin maakunnassa lähellä Kusadasia. Se oli yksi merkittävimmistä kaupungeista Välimeren alueella antiikin aikana ja oli tärkeä kauppapaikka sekä kulttuuri- ja tiedekeskus. Miletos oli myös yksi Kreikan varhaisimmista demokratioista ja merkittävä filosofien, kuten Thalesin ja Anaximandrosin, kotikaupunki. Miletos perustettiin noin vuonna 1100 ennen Kristusta. Ja se oli aluksi merkittävä kauppapaikka, jonka kautta kulki useita kaupallisia reittejä. Kaupunki oli myös merkittävä purjekaluston ja kaupan keskus. Miletos oli myös merkittävä filosofian ja tiedon keskus, ja siellä toimi useita yliopistoja ja tutkimuslaitoksia. Antiikin aikana Miletos oli yksi merkittävimmistä kaupungeista Egeanmeren alueella, ja se oli tärkeä kulttuuri- ja tiedekeskus. Se oli myös yksi Kreikan varhaisimmista demokratioista ja oli merkittävä filosofien, kuten Thalesin ja Anaximandrosin, kotikaupunki. Miletos oli merkittävä kauppapaikka ja kauppakeskus, ja se oli myös tärkeä purjekaluston ja kaupan keskus. Tänä päivänä Miletos on merkittävä arkeologinen alue ja turistikohde. Miletos oli myös merkittävä kaupunki antiikin aikana, ja se oli yksi Kreikan varhaisimmista demokratioista. Tämä tarkoittaa, että kaupunki oli jakautunut eri oikeuksien ja velvollisuuksien mukaan oleviin luokkiin, ja sen hallinnosta vastasivat valitut edustajat. Näitä edustajia valittiin kaupunkilaisten keskuudesta, ja he toimivat kaupungin hallitsevina eliittinä. Miletoksen hallitsijat vaihtuivat ajan myötä, ja kaupungissa oli useita merkittäviä hallitsijoita antiikin aikana. Tässä on muutamia merkittäviä hallitsijoita, jotka ovat hallinneet Miletosta antiikin aikana. Yksi, Theis. Theis oli merkittävä filosofi ja luonnontieteilijä, joka eli Miletoksessa noin 640–546 ennen Kristusta. Hän oli myös yksi Miletoksen merkittävimmistä hallitsijoista, ja hänen aikanaan kaupunki oli tärkeä tiedekeskus ja kulttuuri- ja kauppapaikka. Kaksi, Anaximandros. Anaximandros oli myös merkittävä filosofi ja luonnontieteilijä, joka eli Miletoksessa noin 610–540 ennen Jeesusta. Hän oli myös yksi Miletoksen merkittävimmistä hallitsijoista, ja hänen aikanaan kaupunki oli tärkeä tiedekeskus ja kulttuuri- ja kauppapaikka. Kolme, Alexander Suuri. Alexander Suuri oli merkittävä kreikkalainen sotapäällikkö ja valtias, joka hallitsi Miletosta antiikin aikana. Hänen aikanaan kaupunki oli tärkeä kauppapaikka ja merkittävä kulttuurikeskus. Neljä, Rooman valtakunta. Myöhemmin Miletos oli osa Rooman valtakuntaa, ja se oli tärkeä kauppapaikka ja merkittävä kulttuurikeskus myös Rooman valtakunnan aikana. Miletos oli tärkeä kauppapaikka sekä kulttuuri- ja tiedekeskus. Kaupunki sijaitsi Egeanmeren rannikolla, ja se oli tärkeä purjekaluston ja kaupan keskus. Miletoksen elinkeinot perustuivat pääasiassa kauppaan ja kalastukseen, ja kaupunki oli myös tärkeä tieteen ja kulttuurin keskus. Miletos oli myös merkittävä viljelyalue, ja se oli tärkeä tuottaja esimerkiksi oliiveja, viinejä ja öljyjä. Kaupungissa oli myös merkittävä teollisuus,
ja siellä valmistettiin esimerkiksi keramiikkaa ja metallituotteita. Lisäksi Miletos oli tärkeä kulttuuri- ja tiedekeskus, ja siellä toimi useita yliopistoja ja tutkimuslaitoksia. Tämän ansiosta kaupunki houkutteli paljon matkailijoita ja oli merkittävä turistikohde antiikin aikana. Miletos oli myös yksi Kreikan varhaisimmista demokratioista, ja sen hallinto perustui valittuihin edustajiin. Miletos on merkittävä arkeologinen alue, ja siellä on useita nähtävyyksiä, jotka kertovat kaupungin historiasta ja kulttuurista. Tässä on muutamia nähtävyyksiä, jotka voisivat olla kiinnostavia. Yksi, Miletoksen agora. Tämä oli kaupungin poliittinen ja kaupallinen keskus, ja se sijaitsee kaupungin keskustassa. Agora sisälsi useita rakennuksia, kuten temppeleitä, hallinto- ja kaupallisia rakennuksia sekä patsaita. Kaksi, Miletoksen teatteri. Tämä teatteri on yksi vanhimmista Kreikassa, ja se sijaitsee kaupungin laitamilla. Teatteri rakennettiin noin 350 ennen Jeesusta. Ja se oli suosittu paikka teatteriesityksille ja muille kulttuuritapahtumille. Kolme, Miletoksen Akropolis. Tämä oli kaupungin pyhä alue, jossa sijaitsi useita temppeleitä ja muuta pyhää rakennusta. Akropolis sijaitsee kaupungin yläpuolella, ja se tarjoaa upeat näkymät ympäröivälle alueelle. Neljä, Miletoksen muistomerkit. Kaupungissa on useita muistomerkkejä, jotka kertovat kaupungin historiasta ja kulttuurista. Näitä ovat esimerkiksi muistomerkit filosofeille, kuten Thalesille ja Anaximandrosille, sekä muistomerkit muille merkittäville henkilöille, kuten Aleksander Suurelle. Viisi, Miletoksen muinaismuseo. Tämä museo sisältää laajan valikoiman esineitä ja esineistöä, jotka on löydetty Miletoksen arkeologisilta kaivauksilta. Museossa on esillä esineitä, kuten astioita, patsaita ja muuta kulttuuriperintöä, joka kertoo kaupungin historiasta ja kulttuurista. Turkki on täynnä historiallisia nähtävyyksiä. Tervetuloa Turkkiin! Turkissa toimii suomenkielinen matkaopas Taifundal. Taifuniin saatte yhteyttä taifundal.fi nettisivun kautta. Hyvää matkaa ja lomaa Turkkiin matkustaville Turkin ystäville. Muistakaa tilata Turkin uutiset YouTube-kanavamme. Nähdään seuraavalla videolla. Hei hei kaikille Turkin ystäville ja Turkin uutisten seuraajille.